Oikein hyvää torstai-iltaa. Tervetuloa seuraamaan koostelähetystä Heresin testien kolmannesta päivästä. Ja tähän mennessä viikkoa on selkeästi nähtävissä, että Renault on vaikeuksissa. Mersu ja Ferrari porskuttaa menemään. Kyllä joo, eli Renault piti eilen lehdistötilaisuuden, missä kerrottiin, että autossa on power unit ja akkuongelma, eli elektroniikkajuttuja. Ja sen sijaan taas Mercedes, moottoriset autot ja sitten Ferrari, niin pääsee koko ajan tavallaan kuroon etumatkaa, eli saadaan puhtaita kisavetoja tai ratavetoja, ja silloin se on niin kuin heille sitä työtä, mitä kaikki haluaisi tehdä. Valtteri Bottas poistui eilen kahden päivän ajamisen jälkeen täältä varikolta erittäin tyytyväisenä miehenä. No siis näköjään muihin verrattuna, niin kyllä pitää olla suht tyytyväinen, että mitä me saavutettiin näissä kahdessa päivässä. Et eihän se niin kuin kierrosmäärältään ole paljon, ja kyllä sitä olisi mieluummin paljon enemmän ajanut, mutta tosi paljon saatiin ongelmia selvitettyä ja tosi paljon opittiin, ja ensituntuma auto on ihan hyvä. Ihan hyvä, että niin kuin ihan positiivisen mielin, mutta todellakin lähdetään hakemaan paljon enemmän kilometrejä sitten seuraavan kerran. Onko se minkälainen ajatto ja auto nyt tuolla turbomoottorilla? Joudutko sä muuttaa ajotyyliä tai jotain? No onhan se vähän erilainen, ja kyllä siinä vähän joutuu muuttaa ajotyyliä, mutta siihen kuitenkin tottuu suht nopeasti, ja uskon, että me pystytään sitä ajettavuutta vielä parantamaan aika paljon, ja saatiinkin jo itse asiassa aika hyvin parannettua. Mutta siis niin mukava moottori ajaa, ja muutenkin auto niin ihan hyvältä tuntuu. Onko kaikki tehot jo käytössä? ei vielä. Katsotaan sitten Australiassa. Valtteri siis teki jälleen kaiken kaikkiaan hyvän työn, ja tietysti Kimi samalla tavalla, eli suomalaisittain näyttää ihan hyvältä. Kyllä joo, Valtterista huokuu semmoinen tavallaan, että on sinut sen oman tekemisen kanssa, eli on itsevarmuus, yksi kausi on takana ja hommat jatkuu ja uusi Mercedeksen moottoriautossa ja tiimikaverina Felipe Massa, niin eihän tässä ole, kun Valtteri jatkaa sitä omaa rauhallisen, tuttua, turvallista tekemistä, niin mä uskon, että siitä tulee tosi hyvä kausi Valtterille. Ja Kimillä taas on hyvät fiilikset siinä mielessä, että tiimi ottaa avosylein vastaan. Siellä on mekaanikoista lähtien, kaikki on tosi hyvällä fiiliksellä, ja Kimi on tavallaan palannut sinne, mistä viimeiset voitot ja viimeiset mestaruudet tuli, niin sehän on hieno asia. Lähdetään tässä kohtaa katsomaan sitten, miten tämä kolmas ajopäivä täällä sujui. Kolmas testipäivä valkeni aurinkoisena, ja heti aamusta lähtien oli radalla toimintaa. McLarenin puikoissa oli vielä aamupäivällä Jenson Button, joka keikkui aivan kärjessä. Iltapäiväksi puikkoihin istahti nuori tulokas, Tanskan Kevin Magnussen, jonka ensimmäinen esiintyminen kilpakuljettajana alkoi makeasti. Kello pysähtyi päivän nopeimpaan aikaan. Felipe Massa aloitti uransa Williamsilla myös väkevästi. Kokenut brassi oli heti toiseksi nopein, ja se vahvisti sitä, minkä Valtteri Bottas oli jo ehtinyt parin päivän aikana todistaa. Williams-Mercedes-yhdistelmä ei ole huono. Lewis Hamilton oli Mersulla kolmas. Fernando Alonso oli tänään Ferrarin puikoissa ja viidenneksi nopein. Nice feeling to get back in the car after a few months that we were not able to run, and obviously simulator give you an idea, but it's always a video game, let's say, so it's nice to be back on the car. Renault-moottoriset tiimit olivat todellisessa pulassa. Toro Rosson Jean-Éric Vergne oli ainoa, joka sai edes ajan. Red Bullin vaikeudet jatkuivat. Vettel lähti eilen keskenpäivän kotiin, ja Daniel Ricciardon auto oli enemmän kuorma-auton lavalla kuin radalla. Kierrosmäärä on ainoa asia, jota nyt kannattaa tuijottaa. Kierrosajoilla ei edelleenkään ole merkitystä, joskin nekin paranevat koko ajan. Kierrosmäärät ainakin tiettyjen tiimien osalta alkavat olla jo sillä tasolla, kun testeissä pitäisikin. Kyllä joo, eli sen tiistain hiljaiselon jälkeen, niin sitten seuraavina päivinä on päästy jo lähestulkoon niihin normaaliin testikierrosmääriin. Eli Renault on ainoa, joka on isommissa ongelmissa. Sä oot myöskin ollut tuolla radan varressa seuraamassa meininkiä. Miltä se näytti tänään? No siinä alkaa olemaan sitä tekemisen meininkiä. Eli Alonso ja Button erityisesti niin näki, että niin jarrutuksissa kuin nopeusmutkissa niin oikeasti haetaan jo vähän limittiä. Niin se on ihan hyvän näköistä tekemistä kyllä. Nico Rosberg ajoi eilen omalla ajovuorollaan peräti 97 kierrosta. And then such a great day, you know, just drove and drove and drove and could do loads of laps. And that's what we need at the moment, you know, because that's how you can really progress and get rid of the reliability problems and try and understand everything better. So it's been a very positive day. Yeah, car feels okay. It doesn't feel too different. It's heavier, yeah. So it feels like last year in the race with a lot of fuel. Of course there's less downforce.
And the engine is a bit different, yeah, that you have higher gears, so in the hairpin you're going to be using third gear instead of first gear sometimes like last year, you know, so all those things are a bit different. We just really have to push on getting the miles in and trying to get rid of all the reliability problems to really get to the finish line in the first couple of races, and at the same time also trying to improve our actual speed, you know. With a day like today, we're on track. Kolmantena ajopäivänä radalla nähtiin muutamia mielenkiintoisia nimiä. Fernando Alonso aloitti urakkansa ja samoin Felipe Massa Williamsilla. Minkälaisen arvosanan annat poikien suorituksille? No, mun mielestä Alonso ajoi hyvin ja sehän näkyy heti täällä jo yleisen seassa ja yleisen määränäkin, kun Alonso on radalla, niin tänä aamuna oikeasti oli jo vähän tunkuakin ja semmoista niin kuin urheilujuhlan tunnelmaa. Massa taas uusi haaste, paljon brasilialaisia toimittajia ja muuta, jotka odottaa, että Williamsilla ollaan tasaisesti kisoissa pisteillä ja Massalle ehkä semmoista uutta nostetta uralle. Huomenna vielä viimeinen testipäivä tältä viikolta täällä Jerezissä. Nyt hyvät katsojat, kiitoksia seurasta ja hyvää illan. Shawnin romaaniin perustuva menestyssarja kertoo kahdesta erilaisesta veljeksestä, toisen maailmansodan jälkimainingeista aina 1960-luvun puoliväliin. Veljesten perhe muuttaa sodan jälkeen Yhdysvaltoihin, jossa poikien tiet johtavat eri suuntiin. Rikas rakas köyhä varas. Lauantaisin ja sunnuntaisin 8:00. Sarjalla. Mitä jos unelmaksi luultu suhde ei toimikaan? Väkivaltaiset suhteet voivat lopulta päätyä äärimmäisiin tekoihin. Veitsenisku vapauteen. Tiistaisin 20:10 MTV Faktalla. Tämä uusiseelantilainen kalastus- ja metsästyssarja vie katsojat keskelle huikeita luontoelämyksiä. Sarja tutustuttaa paitsi metsästyksen ja kalastuksen saloihin, myös luonnosta nauttimiseen ja ympäristömme kunnioittamiseen. Aotearoa. Metsästäjän taivas. Perjantaisin 7:00 MTV Maxilla. 8 kokenutta huippukuljettajaa. Maailman haastavimmat tiet. Kuka voittaa $150,000? Holy shit! You're right. Maailman kovin rekkakuski. Keskiviikkoisin 9:00. Maxilla. C169. Lauantain ja sunnuntain välisenä yönä 5:00 Maxilla. Autoilijan ammatissa kroppa on joutunut koville ja olo on ollut jäykkä ja kankea. Vitapron ansiosta kroppa taas toimii, eikä rajoita tekemistä. 94% käyttäjistä suosittelisi Vitaproota. Tilaa nyt, saat ensimmäiset 2 kuukautta puoleen hintaan. Osoitteessa vitapro.fi tai tekstaa terveys numeroon 18333. Terveys numeroon 18333. Tässä autossa on kansainvälinen vuoden moottori. Ja niin on tässäkin. Ford Focus EcoBoost -moottoriteknologialla. Koe Ford Focuksen edistyksellisyys ja